Trackman antaa hirveän määrän dataa ja numeroita, mutta mitä ne oikein tarkoittaa? Katsotaan tässä, mitä Club Path, Phase Angle, Attack Angle ja Swing Direction meille kertoo. Club Path kuvaa mailan liikkeen suuntaa osumahetkellä suhteessa kohdelinjaan. Positiivinen arvo tarkoittaa, että maila liikkuu osumahetkellä sisältä ulos, ja negatiivinen arvo tarkoittaa liikettä ulkoa sisälle. Phase Angle kertoo, mihin suuntaan lapa osoittaa osumahetkellä. Jos lapa osoittaa oikealle, arvo on positiivinen, ja jos lapa osoittaa vasemmalle, arvo on negatiivinen. Phase Angle on suurin pallon lähtösuuntaan vaikuttava tekijä, ja yhdessä Club Pathin kanssa ne määrittää pallon sivuttaiskierteen. Attack Angle kertoo, missä kulmassa mailan lapa osumahetkellä liikkuu ylös tai alaspäin. Negatiivinen arvo tarkoittaa alaspäin suuntautuvaa osumaa, joka on tavoiteltavaa rautamailoilla, ja positiivinen arvo kertoo ylöspäin olevasta liikkeestä, joka on tyypillisempää driverilla. Swing Direction mittaa koko swingin liikesuuntaa. Sillä on suora yhteys Club Pathiin, joka siis kuvasi lavan liikesuuntaa juuri osumahetkellä, mutta Attack Angle vaikuttaa tähän niin, että ollessaan negatiivinen, Club Path on enemmän sisältä ulos kuin Swing Direction ja positiivisena toisinpäin. Esimerkiksi tässä lyönnissä, jotta saadaan Club Path nollaan, kun Attack Angle on -6, täytyy Swing Directionin olla 2,4 astetta ulkoa sisälle. Katsotaan seuraavassa videossa, mitä tarkoittaa Launch Direction, Face to Path, Spin Axis ja Curve, joten pistä tili seurantaan.